tuttu jätkä räjäytti murhas, palkkamurhan teki siinä hotelli Helkan eessä, muistatteko? Että siinä oli semmoinen autopommi. Se oli yksi Ville, se oli mulla portsarina ja se sai 15 tonnin tämmöisen annon ja posautti sillä rahalla. Mutta se mokasi sen ihan täysin, se joutui ajaa niin kuin liian lähelle, että se sai sen, kun se semmoisella kaukosäättimellä se räjäytti, niin sitten sen oma auto saisiin osumaan ja se meni ihan sekoiluksi se homma. Mutta siinä hotelli eestä, onko se Pohjoinen rautatien katu? Aika vähältä kuulostaa 15 tonnia. Tai vähän lähtee sillä summalla. <hä> Joo, ei, ei.